Moi, mä oon Mikko, mä oon Hirvaskankaan ABC:ltä ja mä kerron teille Keskimaan arvosta yhdessä. Mulle yhdessä tarkoittaa toisen auttamista, avunantoa ja avun saantia. Ja kuten nyt esimerkiksi tässä tapauksessa, oon toki Hirvaskankaalta, mutta nyt on yhdessä hengessä auttamassa täällä Vaajakoskella. Meidän porukkaa yhdistää se, että meitä on hyvin monella taustalla ihmisiä. On ihan, jotka on vasta aloittanut työelämän ja sellaiset, jotka on ollut jo pidempään. Mutta kaikkia meitä yhdistää se, että samaa laivaa seilataan ja selvitään niistä vaikeimmistakin hetkistä yhdessä. Onhan se huippua, että meitä on iso porukka apsilaisia, ammattilaisia, jotka pystyy tulemaan toiseen yksikköön niin sanotusti pelastamaan päivän esimerkiksi äkillisissä sairastapauksissa. Yhdessähän me tavallaan näitä hommia tehdään nimenomaan asiakasta varten ja asiakashan tässä on aina kuitenkin keskiössä. Arjessa parasta on työkaverit ja se meidän keskinäinen hyvä ilmapiiri. Ja totta kai se lentävä huumorin kukka siinä työn ohessa. Yhdessä me hommia teemme maanteiden palvelijoina asiakasta varten.